Moi! Minä olen Matikka Pirkko ja tällä videolla pyöristetään desimaalilukua eri tarkkuuksille. Otetaan desimaaliluku 234,567. Aloitetaan sillä, että tunnistetaan, että mitä nämä mikäkin luku tässä merkinnässä tarkoittaa. Eli ensimmäisenä siellä on kakkoset. Kakkoset merkitsee sitä, että kuinka monta satasta tässä luvussa on. Seuraavana on kolmonen. Kolmoset merkkaa kymppejä. No sit tulee nelonen. Nelonen kertoo, kuinka monta ykköstä tässä luvussa on. Sitten seuraavana on pilkku. Ja pilkun jälkeen ensimmäisenä viitonen. Viitonen merkkaa kymmenesosia. Sen jälkeen on kuutonen. Kuutonen kertoo sadasosien määrän. Ja vielä viimeisenä on seiska. Ja seiska tarkoittaa tuhannesosia. Ja kaikki nuo luvut, jotka on pilkun oikealla puolella 5, 6 ja 7, niitä kutsutaan nimellä desimaalit. Noin. Ja nyt kun me ruvetaan pyöristämään tätä lukua, niin me aina katkaistaan se jostain kohtaa. Ja sen jälkeen katsotaan, että tarviiko pyöristää ylöspäin vai kelpaako se sellaisenaan. Ja se sääntö, minkä mukaan pyöristetään, on se, että katsotaan, että mikä on ensimmäinen poisjäävä luku. Ja jos se ensimmäinen poisjäävä merkki on 5, 6, 7, 8 tai 9, niin silloin pyöristetään ylöspäin. Muussa tapauksessa ei. Ihan ensimmäisenä pyöristetään tämä meidän luku satojen tarkkuudelle. Missä tuolla luvussa olikaan ne sataset? Kakkonen merkkasi satasia, eli kakkosen jälkeen laitetaan tämä katki. Ensimmäinen poisjäävä merkki on nyt kolmonen. Tarviiko pyöristää ylöspäin vai jääkö se tuohon kakkoseen? Nyt tässä tapauksessa kolmonen kuuluu tänne kategoriaan, että ei ole riittävän iso, jotta pyöristettäisiin ylöspäin, joten me ei lisätä tuohon kakkoseen yhtä, vaan se jää ihan kakkoseksi. Ja nämä viimeiset merkit tässä pilkun vasemmalla puolella, niin sinne pistetäänkin nollaa. Seuraavaksi pyöristetään kymmenten tarkkuudelle. Ja huomasitko ton merkin, mitä mä käytin? Tollainen vähän niin kuin aaltoileva yhtäsuuruusmerkki. Sen voisi lukea vaikka, että on likimain. Eli kun tehdään pyöristys, niin usein käytetään tällaista merkkiä erotuksena sit sille yhtäsuuruusmerkille, joka tarkoittaa sitä, että se on ihan just tasan yhtä suuri kuin tuo edellinen. No nyt pyöristetään kymmenten tarkkuudelle. Kymppejä edusti kolmonen. Eli kolmosen jälkeen katkaistaan.
Ja ensimmäinen pois jäävä luku on 4. 4 on niin pieni, että ei tarvitse pyöristää ylöspäin, eli tästä saadaan 10 tarkkuudella 230. No seuraavaksi pyöristetäänkin kokonaisluvuksi, eli pyöristetään kaikki nuo desimaalit tuolta pois. Ensimmäinen pois jäävä merkki, viitonen, on niin iso, että nyt tarviikin pyöristää ylöspäin. Eli se tarkoittaa sitä, että tuohon neloseen lisätään 1. Eli ei saadakaan 234, vaan saadaan 235. Sen jälkeen pyöristetään 1 desimaalin tarkkuudelle. Tai tämän voisi myös sanoa niin, että pyöristetään 10 osien tarkkuudelle. Nyt 10 osia merkitsi viitonen. Eli viitonen on viimeinen, mikä jää tähän lukuun ja sen jälkeen katkaistaan. Ensimmäinen pois jäävä merkki on 6 ja se kuuluu tähän ryppääseen 5, 6, 7, 8, 9, joten pyöristetään ylöspäin. Ja kirjoitetaan vielä muistiin tuo fraasi, pyöristetään ylöspäin. Ja sehän tarkoitti tosiaan tässä tapauksessa sitä, että viitoseen lisätään 1. Eli viimeinen merkki ei olekaan 5, vaan se on 6. Ja vielä on 1 pyöristys jäljellä, nimittäin pyöristäminen 2 desimaalin tarkkuudelle tai 100 osien tarkkuudelle. Sadasosia edustaa tässä luvussa 6, joten 6 jälkeen katkaistaan. Viimeinen pois jäävä merkki on 7, joten tarvii pyöristää ylöspäin. Saadaan 234,57. Otetaan vielä loppuun tehtäväni, niin pääset itsekin pyöristelemään. Otetaan tällainen luku kuin 567,234. Tehtävä. Pyöristele lukua 567,234 eri tarkkuuksille. Jeps. Tällä videolla oli nyt enemmän asiaa siitä, että miten pyöristetään. Katsotaan sitten seuraavalla videolla sitä, että miksi tälleen tehdään. Matikka Pirkko opettaa matikkaa netin kautta. Jos tarvit enemmänkin apua matikan kanssa, niin katso tämän videon kuvaus ja mitä mulla on tällä hetkellä tarjolla. Kiitti, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!